No niin, moikka. No niin, nyt se talvi vihdoin alkaa. Ei ole hirveästi vielä lunta tullut, mutta kyllä ne on luvannut, että sitä tulisi vielä lisääkin. Mutta tänään katsotaan, että miten toi meidän parannettu uusi aura toimii. Jaksaako toi Solis enää työntää, kun levinnyt niin paljon toi aura, mutta tervetuloa mukaan. Tosiaan niin toi aurahan on sama kuin viime vuonna tai viime talvena, niin siihen tosiaan tehtiin nämä levikkeet molemmin puolin, niin nythän se on jo ihan reilun leveä. Ja tosiaan koitetaan nyt, ei ole ketjuja vielä, mutta tuskin tää nyt niin liukasta on, että mä uskon, että se menee ihan hyvin. Mutta nyt se saadaan ensi purasu tästä uudesta aurasta.
No siinä me nähtiin ensikosketus meidän uudistettua auraa. Se oli ihan, mun mielestä se toimii tosi hyvin. Se kun se on vähän semmoinen niin kuin keräävä, niin se on kyllä tosi jotenkin paljon helpompi työntää sitä. Ei tarvi aina niin kuin toiseen suuntaan tai toiselle puolelle työntää, että sitä voi niin kuin suoraankin mennä ilman, että se jättää sellaisia lumivanoja ja sun muuta. Mun mielestä se toimi niin kuin tosi hienosti. Sitten on vähän niin kuin liikkuvia osia, niin sitten ei tarvitse pelkää ikään kuin sen rikki mennä mistäkään. Aurasta tuli 235 senttiä leveä. Mä vähän mietin, että onko se liian leveä tolle traktorille, mutta ei se nyt ainakaan, ei toi lumi niin hirveän painavaa toki ollut nyt, mutta hyvin se tuntui jaksavan sitä viedä, että mä oon kyllä tosi erittäin tyytyväinen tuohon auraan, että se oli kyllä, mun mielestä se oli oikea systeemi leventää sitä ja hieman hankala oli tänään kyllä aurata, kun maa ei ole vielä jäässä, mutta sitä joutuu vähän keventää ja sitten kun siinä on nyt hammasterä sun muuta, niin se kyllä oli vähän semmoinen, että aavistuksen siinä nyt hiekat sai kyytiin, mutta semmoista se on tää ensilumet. Lumet on vähän tommoista, mutta kiitos kun jaksoit katsoa tämän videon ja ensi kertaa. Moro!